vuorikaudet. Tää. Ei mikään ihme ole, että on kuollut, kun noin pieni tila elää. Pistäisikö luistimet vai ei? Siinäkin on tuommoinen kevyt silta. 6 sentin jäätä tässä kohtaa. Sit hymyilet kameraan. Hymyilet kameraan. Noi. Hyvin se meni. Eikä edes rutissu ratissu. No varmaan. Tää. Kyllä. 4 on. Tuossa on tuo. Hyvin näkyy tuo pohja tuli näkyy. Ne jäänpohja. Niin. Se välistä niin, kyllä. Kato toi vesi tuli. Joo. 3 senttiä voi. Niin. 3. Noin 4 lakee 4. Varmaan. Se on naava. Eilen oli semmoista 4 sentin jäätä pätkä tossa, mutta nyt se on jo 6 senttiä. Hyvin pääs ohi. Tuohon luistimillani.
kaitalampi. Tämä teräs jää hyvä. Kyllä. Toit just Mikkelen, olit tuossa vielä.